tosiaan liikkeelle sillä tavalla, että mä ensin vaikkapa mä soitan täältä, että täältä sen pitäisi kuulostaa. Eli mä pidän tätä niin kuin orkesterisimulaattorina, että ei muuta, ruvetaan soittaa. Ja mennään. Semmoinen, että pystyy soittamaan. Jutun idea on se, että kukaan ei joudu soittamaan heti liian vaikeasti. Mennään eteenpäin. Pikkasen lisää, heitettiin vähän tonne ylempään oktaaviin. Sama teema, pieniä muutoksia. Ja lähtee. 1, 2, 1. Taas lähtee eteenpäin, tulee samasta teemasta seuraava variaatio ja melodia on vähän muualla, saadaan tuonne nyt sitten tuommoista perinteistä puupuhallin komppia, takapotkukomppia ja pitkiä ääniä, päästään vähän siihen fiiliksi, orkesterifiiliksi. Mennään. 1 ja nyt. Haluatte käyttää näitä sovituksia, niin silloin ne on saatavissa Sibelius-tiedostona, nuottena en niitä jaa, paperina saatte itse tulostaa ja sitten jos teillä on vielä Sibelius-ohjelma, niin sitten voitte itse tehdä niitä omia arreja, eli poistaa sieltä stemmoja, siirtää stemmoja tonne tänne, eli se on mahdollista.